Prätkähiiret Marsista, aseiden aatelija. Hei, viemärin bosu! Ota koppihan jo, Heikki! Ihan kun Nadia Comaneci! Sen kun höhötätte, senkin otsatukattomat olennot. Ja raputta mukaan turvallisimmat hätätilanteessa. Kovaa peliä Bostonissa, hyvin toimittu! Hei Juusto, eiks painettais Villaselle? Painamisesta puheolle. Näin toimii painovoima, Eskoseni. Piru teidät periköön. Mitä sinä urkupilli oikein urputat? Pomo, sulla näkyy hanuri. Saisinko rakas puoliaivoinen perhepitsani selittää uudestaan? Ehkäpä sinä löytäisit tähän tehtävään jonkun sopivamman kuin tämä hikinen hirven näköinen hillokauha. Jätetään herjaksi, Hili! Vai prätkähiireet? Näyttää varsinaisilta morteilta. Jetsulle ja kylä lähtee! Kuuma mimmi, eiks oo? Jau! Oikee pistepirkku! Siiri ylipainoinen yrjö! No, eiköhän se riitä, että se jyrätä leipiksen uuden dildon! Tästä tulee ikimuistoinen ilta! Siitä kiitos herra Vibrapetterille! Vika tallilla on rätäkys! Mikä ton hiekkakasaluonnon turpeenhajunen lanttimasa? Minski on ite este. Isäs tais olla este, kun sua teki. Väistäs nyt senkin pinnana piippaava vesipannu vähän, niin nähdään täällä olemme todellinen syy. Mitä tää on? Meinaaks ne myydä unihiekkaa nukkumatille? Rauhoitu sekunda, Seppo. Miksi niiden onnettomien oravan näköisten opossumien onnistuu aina pilata aikeeni? Anna se tänne senkin meetwursti. Jumppajamppa, mitkä ovat suunnitelmasi tuoreeltaan näin maailmanmestaruuden jälkeen? Mitä aiot tehdä? Mä Jetsille! Perin on Jackrimenna linssille pomo. En aio senkin rajoitteinen rapa-aivoinen rasvaimo. Haluan ehdottomasti, että ne pappatunskilla pahtavat pavianin näköiset pahvikorvat pannaan paloiksi. Myy se mulle markalla! Sori termokset, mut silloin tunnearvoo! Nyt pannaan hillittömät kurvit suoriksi! Syö pääs! Lepä rauhassa rautareista! Mitä se rasvareista siellä tössyttää? Me ollaan PA! Sinä pateettinen petrolipermo! Loikkees! Kyllä teidän lomaisuutette! Talsi sinä teholle senkin toivoton tapaus. Olet taiteilija senkin hormoni Heikki, en baby. Luulisi pullahirten musiikkimaan muuttuvan kummasti nähtyään kivikasvoshow. Livenä. Hannu Hanni Hunteri toi ihan meidän pyrstös kiinni. Voi nakki. Joopa joo, miss leipis on? Ei oo valittu. Mamma mia, ehkä tää olkaan hyvä idis. Mähän on ihan tossu alla. Sehän lähti kuin masahiiren mitalli. En voi suvaita tuon ääoottoman ääliön hyppivän silmilleni noin julkeasti. Se limalahna huijasi minua ennen kuin minä ehdin huijata häntä. Niinkos tuumaalit vesinokkaeläin. Ja nyt tahkon pihkapetterit saa kyytiin! Etkö tiennyt, että ei oo mikään rippikoulun leiri, poju? No niin, mitäs tehdään, kaveri? Baari, baanalle, ballobeli vai bullolle? Detroitin yöelämä odottaa meitä. Vähusen turve! Ei veikat, ei jäädä puttailemaan. Tää reikä jää nyt vähän lyhyeksi. No ei muuta kuin kintut heilumaan. Wow, mikä kuuma, Kalle! Panna Kalle kettoon! Onpas meillä tänään lennokasta jutustelua. Tulkaa takaisin senkin, sebraat! Mitä nyt sinä herneaivoinen heinäseivä? Niin, jos me vahingoitetaan niitä sittiä sinne, kutsun kytän. Me jäätiin vähän ruuhkaa. Mites vitsi? Eiks noi jollavat jojopäät osaa ikensääntöjä? Mä just tänne päin, paksu peffa. Alright, systeemit on menoleissonis. Yo man. Siitä pidät näppi sirti senkin kissan pissa hajo. Savuta toi Simo. Ilmujen halki käy hiirien tie. Se on jo sun luode kestävä. Nyt päät pois pilvestä takas maan kamaralle. Kato sit, että et kerro kenellekään näistä Gledjuista. Marsissakin on juurilehti. Missä se kuuma sussu on? Pellitki maitoa kotikissa. Tulen takaisin leipäjuoskonen näyttäisi olevista kanabissiin. Noi.
hän pyhä pieru. Joo, kiitti vaan, meni hyvä myllysivusuun. Auslaki palo. Ne harmilliset hamsterit on hakattavaa. Senkin prätkäilevät preeria koirat. Huoneksi ei tarvii enää varoa, että tapetit menee pilalle. Noraan, panas pöytä puhtaaksi. Juhu, megalyönti. Herrasmiesten laji tää biljardi meinaa. Molo kiis senkin plutolaissaasta. Hiljaa senkin bimbo. Mitä sä oikein aiot, kuolaava kumisilmä? Ei. Ei. Ihan oikein sulle senkin seksiaddikti. Ei kiikatkaa, Santtua tuolla. Wow, sehän näyttää tosi hyvältä kahleissa. Veit jalat suustani. Nyt vauhtia senkin seniiliseinäruusu. Osaan aina kaikki tyhjyset hommat. Älä liiku, risti hiiret pää kiinni. Jos mä saisin vielä kännykän, niin tää olisi varmasti uraputki. Että vaihda senkin suoni kohju. Katso itesi, imbesilli. Faija soli. Mamoto! Oi, sori Veikka. Hei, pois mun hännän päältä. Kuka tän oikein rakentanut? Eihän täällä ole edes ikkunoita. Eihän tämä silloin olisikaan salakäytävää. Pentele! Hei, Vosu. Pää kiinni senkin senili seinäkello. Tere tulemas, Santtu. Itsehän valitsit senkin haiseva holkeri. Hei, mitä helvettiin? Vauhtia senkin laiheliiniin. Hei, mitä toinen oikein oli? No, mä oon kattellut aika paljon tota Matlockia. Vai Matlockia? Voi pyylevä pelkurini. Just niin, urheilukentän repiminen ei vaan käy senkin sisälmyssäkkiin. Ah, mä rakastan paistuneen läskin tuoksu iltaselle. Mutanttimuusi elämä hymyilee. Häinti siitä senkin masokistinen maskotti. Konahitte pomoo. Arvoisat pinttyneet alusastiani. Teit suuren virheen, törkyturpa. Ouch. Miten ne hiiret kestää karvojaan? Käsillä pöljällä nuikilla nyt maksaa. Mitä? Mitä sinä? Säästä sylkeäsi sinä sipsutteleva sykömäntti. Eevelin mukset aina läikyttämäs talvet limujaan. No, mua ei ainakaan ollut Olli Mustoseks tänään. Olehan varovainen sinä petrolipesty paviaani. Uppista! Keikkaa! Ehkä meillä sopisi semmonen valtion kiva suojatyö. Tadaa! Taisteleva metso! Kiitti, Vincentti. No eipä kestä. Ei mitään kovin tärkeää, parahin paukutteleva papukaijani. Sanoitko kanuunat? Kyllä. Isot kanuunat? Isoimmat koko planeetalla. Jo riittää räksytys, parahin lokki. Kyllä lähtee! Kyllä mitä? Missä ton on kuullut? Ai, kohta tulee kivestä päähän. Joo, kiviset ja sorraset jää toiseksi. Miehän nyt on apuvoimii. Poliisi ajaa sinisellä autolla. Hei, liikkumati, tieltä ei lähekämmin kuin Mikkelin orjintaan. Jessus, mitä hiire pitää tehdä täällä päästäkseen linnaa? Tosi miesten hommaa, tosiaan. Syyt ovat syvemmällä kuin syseet. Mitä he? Haista home kevyt levite. Hepsis, jos mä haluaisin tehdä töitä mun leipäni eteen, niin mä olis yhtään rosvo. Luoja, mikä paheksuttava paljastus. Päästä irti senkin kipponiin. Luet minua kuin avoita kirjaa. Niinkö luulet, Tiira Ismo? Okei, Tivoli hallinnas, vaikka oltais Tallinnassa. Hei Veikka, kohtalokasta. Toi leidi katto sua sillä silmällä. Tosin mä seisoin taustalla. Jee, Turbo, se oli sänkykamari katse. Ok, eikä oteta snadit nuikit? Ne pojat on liukkaampia kuin rasvakäärmeet. Sanoit se käärmeet? Santtu oli oikeassa. Täällä hälle mun läpeensä vanhalle silisalaatille. Et semmoista ei. Stoppa poikkarina. Neljä äänimerkki outoa. Sehän meinaa, että meidän pitää pyöriä. No niin, ja mitä yleensä kyllä pyörittää. Mehän on tervaa hommissa. Hei, pukkaahan näitä lentäjän poikia kevyesti kylkeen, Veikka. Ja lopuksi katsoisin. Lausua! Anteeksi, ei olisi pitänyt syödä papupataa lounaalla. Juhuu! Näettekö mitä lännen nopein toimii, Uko? Haha! Haluut sä nopeet toimintaa hoida mun eteen vanillinen honari? Kannatetaan! Juhuu! Ja Eku, hanat auki!